maanantai puolta päivän jälkeen sinne YouTubeen ja somen ihmeelliseen Muolimaan. Ja oikein mukavaa alkavaa viikkoakin tässä samalla toivottelen. Joo, pitemmittä puhetta lähdettäänpäs kahtelemaan kalenteri, että kuka meille mahdollisesti viettää nimipäivänsä. Elikkä 29. päivä huhtikuuta 2024 ja tänä päivänä nimipäivänsä viettää Teijo. Hyvää nimipäivää kyseisille ihmisille ja kaikille merkkipäivänsä viettäneille näin huhtikuussa 2024. Joo. Ajattelen vähäksi aikaa tuo hatuotto pois poikkeen. Käydäänpäs teillä toiletin puolella. Tää jo ensinnäkin puotekasana katsottuna pyykintekokoneeseen. Pyykintekokoneeseen. Sielläpä on pyykit. Mennään keittiön puolelle ja ruvetaan ottamaan toinen kupillinen tälle päiväinen värjättyä vettä. Sinne pätyrät alko olla. Mistähän minä nyt? En minä kyllä käsitä tätä kuuluvuutta. Ei käsitä, ei. Se semmoista.
se semmoista. Oppa. Kumaa. Kuma humaa. No annettapa vähän akko jäähtyä. Joo, se tuos viikonloppu meni ja perjantaina tuli ne puhelinlangat laulaa lähetys kuunneltua ja kerkisin kun kerkisin niin ihan alusta asti kuunneltua kun hän kävi ennen puhelinlangat laulaa lähetystä niin tuolla löylyhuoneen puolella niin Harvian kiukkaan kiveksiä kastelemassa. Harvian kiukkaan kiveskiä. Niin olispa se ihan mukava lähetys kuunnella taas puhelinlangat laulaa lähetys, että oli tälle kuulle niin tämän kuun viimeinen puhelinlangat laulaa lähetys, että niin, tällä viikolla ei tullut, että 3.5. se asuu. Uudella kuukaudella eli toukokuu. Toukopa toukot, toukopa toukot, Kohan se ois vähän jäähtynyt tuo värjätty veri. Onhan vielä aika. Poppa, poppa. Pulloja. Siihenpä sitten laitetaan noita nesteytyksiä. Tässä olisi sitten tarkoitus, kunhan suopi Savonkolli, niin näin puolen päivän jälkeen juotuva tuon pärjätyvän ja piipullisen poltettua itse asiassa. Piippuhavva pittu sättää. Tää häyttää. Niin.
lähdin tosin lähes kaksipyöräisellä, kun siihen tuli lauantaina akku ladattua ja eilisessä päivänä tuli sitten ensimmäiset ajelut tehtyä tuolla Savonkollin tuolla Terpimerkkisellä mopolla. Monen parikymmentä kilometriä tuli käytyä kruisailee. Voin tuossa lähtiessäni näette, että minkälainen on. Mutta se ei oo sitten niin kenenkään ilkivallan kohteena. Elikkä Savonkollille jos on jotain asioita, jotta hampaankolossa, niin toivon mukaan tullaan sitten sanomaan ihan kasvotusta. Eikä turmelemaan niin saattapa muuten taas tulla se edellinen nimimerkki. Vittu! Niin tulla sitten sanomaan Savonkollille ihan kasvotusta. En minä pure. Että asiallisesti jutellaan juttelua, jos on jotain Savonkollia vastaan. Mutta jos sitä nyrkin ajossakin tullaan, niin sitä sitten pahenittaa, että otetaan matsia sitten. Mutta tosiaan Savonkolli kaksipyöräinen ei ilkivallan kohteena ole. Kyllä vain. Koska se ei oo tehnyt ihmisille yhtään mitään. Ei kerta kaikkiaan mitään. Kyllä.
Joo, sepä piipullinen tuossa tohahti paljon. Noin. Juman tuo värjätty vesi pois poikke. Nuinikkaasti, niin Savon kolliparppait tuossa lattelemaan ulukkoiluvermeet, niin jatkellaanpahan kohta sitten taas tätä videon tekoa lisää, kun on Savon kolli ulukkoiluvermeet laittanut, niin palataan asiaan kohta uudestaan. Joo, ähäskutti. Tervaperseet. Luulitte varmaan, että minä kävelemällä lähden liikkeelle, mutta ei tällä kertoo. Lähdin tällä Savonkollin ajoneuvolla liikenteeseen. Niin minäpä käyn tuolla kirjastossa lukemassa sen eilisen päivän Savon Sanoman, jos se on ilmestynyt tuonne, niin palata asiassa jossakin vaiheessa uudestaan. Joo, ja jatkuupi. Joo, sillä tuli kirjastossa käytyvä lukemassa se eilisen päivän Savon Sanoma ja siellä oli poistojutussa niin jutussa niin 2 semmoista aika mielenkiintoista kirjoa, niin ajattelinpa, että otanpahan ne siitä ja näin ikkäästi. Joo, pitää lähteä tuossa kahtelemaan postilaatikko, että mitä on postilaatikossa. Kyllä tämä käypi ja kukkuu ihan ikäiseksi aika hyvin.
tuolla kun lähdin kirjastossa, niin huomasin tuon posteljooni, että tuopi kirjasto jostain, mutta tuota. Että ei sinne ole kuin mainoksia, mutta ilmeisesti se ei ole vielä tässä pihassa käänä. Kyllä. Kylläpä se jos keli tämmöisenä tänä päivänä niin pysyy, niin jossain voisi eteenpäin käydä kanssa vähän pörpättelemässä. Mihinkähän minä tuolla? Avoimet. Met. Joo. Niin se pitää muuten naplata kohta niin täysinäinen akku. Ai, nyt on ajoneuvo virtaavamat jossa. Ui! Kiinni. Kävin minä sillekin huoltamolla vähän kahtelemassa, että niin paljon aatoja olevan, niin ajattelin, että enpä kehtoon mennä, että käyn sitten siellä kirjastossa niin kahtelemassa Savon Sanoman. Mutta tehdäänpä se yksi juttu ihan tässä muistais. Rock. Ja jatkuu pih, poh. Ainaanpas teidät siihen niikkäästi. Käypäpä sitä hakemassa vähän erilaisen käsienpesu. Ainehia. Otinpa pikku tipaan tilikan tipaan. Terva persettä. No en minä terva persettä ottanut, mutta terva sambo.
Mitenkä sais tuolta pesuaineita, niin vähän vikki sais. Tätä ei tiedä milloinko se toteutuu ja tullaanko sitä kokeiltua. Onko niin jos jolla tietämystä asiaa on, niin viestiä rustailemaan joko YouTubeen tai sommaan, missä tämä Savonkorven video vaikuttaa, niin onkohan neste saippuaa niin tervantuoksusta. Sen minä tiedän, että pässeytymiseen on semmonen saippaan mutikka. Näin. Mutta onko sitten ihan purnukkaanpa kattua, että sitähän tuolla ei ole. Mutta aika hyvää tuo tervan tuoksu. On. Ruvettapa nyt sitten juomaan sitä nesteytysjuotua. Vaikka tohon kun mä en oo ykähyökkäillä. Niin, ja minä tein nuo mitä poistojutusta sain noita kirjoja. Pitäis muuten jossain vaiheessa klärätä se koko systeemi, mitä sillä poistohommassa on. Poistohommassa. Siellä oli tämmönen. Tämmönen kirja Veikko Huovisen tekemä kirja ja otava. Ja sitten toinen kirja ihan mielenkiinnosta sakko silmään siellä kirjoitussa, niin on tämmönen. Elikkä sivistyssanakirja Alpo Aloniemi. Mitä teillä on? On teillä vaikka ja mitä. Hoho. Kuohari mä en oo tulla. Kuohari.
Eipä siinä tuossa juuri on makua. Perkele ton maku vastinkanssa, satana. Vittu! Tippu, kives nippu. Ja sen tyys vuottaa pitää. Ralalalalala. Ja jos sitä kahtaan tuo posteljooni, niin tällä kuleekin on. No ottava, ei minä kysyttävä, etkä pohtin, että eipä se tänä päivänä ollut kuin mainokko. Se voi olla, että ne tullaan myöhemmin tuonne laatikkoon. Kyllä sillä vaan pikkusen näkyy tuuleksi vaan tuolla pihalla. Ja mikä Savon Kollin noin ennustuksiin tullaan, niin sateita on tulossa. Eilen kävin kanssa
liian kiukkaan kiveket kastelemassa, kun eilen oli tuon kaksipyöräisen kanssa vähän ähryytä ja kuumaa siinä tuli, niin vähän aikaa saadaan lämmityksen jälkeen ja kylpemisen jälkeen niin oli semmosia oireita, että jaha, keli on muuttumassa ja on mennään tarkka ennuste. Tietää kyllä kelin muuttumiset. Aika tarkasti. Jopa sen pystyy tuosta piipun tohuuttamisesta ennustelemaan. Eli jos tohuutin ei pala kunnolla, niin on satteita tulossa. Tai sitten jos on oikein lämmintä tulossa, niin se pallaa tohlahtamaan. Ja pitää aika tarkkaan paikkoilla se. Tai sitten semmonen niin mahdollisuus on olemassa. Jos ei palaa kunnolla, niin tohuuti on niin eostuksen tarpeessa tai sitten sitä on Savonkolli sitten yksinkertaisesti niin syntinen, että ei tohuutin palaa. Sekin voi olla mahdollista. Nuo pitää näköjään puiston vissyvesipullot. Siinä on semmonen homma, että ne on aika yksinkertaiset puistot. Pistää astianpesu altaaseen lämmintä vettä ja siihen vähän pistää pesuainetta ja pistää noin pulloihin ja sitten hylkyttelee noita pulloja niin siinä vairipäissä ja sitten siinä on todella tärkeä noiden pullojen huuhteleminen, että ei jää sitä vairia noin pulloihin. Sillekin on ihan hyvä, että kun toimenpiteen tehnyt, niin laskoo tuolla pesualtaan
Mutta joo, eipähän mulla tässä tämän kummasempia enää alkuviikosta, kun oikein mukavaa maanantaipäivän jatkoa sinne YouTubeen ja some-ihmeelliseen maailmaan. Savo Kollipa ruppaa editoimaan tätä videoa ja hyvin pitkälti voi mahdollista olla, että noitakin sodastriimipulloja vähän tuossa ehosta. Mutta joo, ei tässä tämän kummasempia kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Pidetään videoni tällä kertaa